Jukka, Sveitsissä vedetty iltatreenkään näin. Sinä olet valmentaja, joka kävi skauttaamassa vastuuta. Millainen vastuu on huomioon vastaan täällä Suomella? No, selkeästi on pelannut täällä kotona paremmin kuin vieraissa. Yrittelijäsryhmä ollut täällä kotona varsinkin puolustuspäässä aika aggressiivinen. Mutta vähän samantyyppinen kuin Belgia, että samalla tavalla pelipaikkoja löytyy niin takamiehen ja muita. Kato, siellä on kaverit lähettelee terveisiä kovasti. Joensuun terveisiin. Samantyyppinen kuin Belgia, että on hyvä takakenttä, taitavia yksilöitä siinä ja ei ole pituudella sillä tavalla mitenkään ylipitkiä jätkiä. Mun mielestä meille niin kuin hyvin sopiva koripallojoukko. Suomen koripallomaajoukko ei kovin usein ole lähtenyt ennakkosuosikkina peleihin. Tällä hetkellä näyttää, että pikkuhiljaa Suomi lähtee kiertoihin otteluihin ennakkosuosikkina. No joo, se on totta kai pitkä prosessin tulos, että on pitkä vuositolkulla tehty hyvää duunia ja siinä mielessä niin tietysti ihan mukava tilanne, että mieluummin ennakkosuosikkina kuin nöyristelemään tai valmiina hävinneenä. Mun mielestä suomalaisen joukkueiden pitää osata pelata myös suosikkiasemassa ja tämä joukkue varmasti myös sen pystyy tekemään. Ja millä asioilla Suomi pelataan Sveitsin huomenna? No kyllä tämä nyt varmaan noudattaa ihan samaa kaavaa kuin Belgian peli. Et kysymys on siitä, että meidän pelitapa vaatii niin kuin energiaa ja intensiteettiä ja siitä niin kuin kaikki on kiinni. Et ei meillä ole mitään tarvitse muuttaa näistä aiemmista peleistä. Että tullaan aggressiivisesti syöttölinjoille ja tuplaillaan palloskriinejä ja ollaan ikäviä vastustajan takamiehelle, niin hoidetaan levypallot kotiin ja sitten juostaan, niin kyllä siinä on. Iltatreenit vedettää Sveitsissä, huono vastaus Sveitsiin. Millainen vastaus on tuossa huono Suomen vastaan täällä? Tulee varmaan vaikea peli. Nämä kaikki vieraspelit on lähtökohdat aina vähän vaikeampia. Niillä oli niiden viime ottelu, ei vissi ihan putkeen mennyt tätä Belgiaa vastaan. Että varmasti tulee paljon sisuntuneempia siitä, että ainakin luotetaan mitä tapahtuu. Ja tällä kertaa ainakin tainnut on vähän helpompi lentomatka ja matkustusolo kuin mitä viimeksi Puolaan oli. Joo, ei ollut ihan yhtä niin pitkä päivä, vaikka tänään aikaisin jouduttiin kyllä herään, mutta vähän helpompi matkustus oli kuin viimeksi. Suomi lähti kärkisarjan ajatella, että 4 voittoa, jos otetaan kotona, niin aika hyvin on mennyt. Nyt on 4. peli täällä huomenna ja saattaa tulla 4. voitto huomenna. No, Suomi ylisaavuton tähän mennessä. Ei missään nimessä ylisaavutettu kyllä mun mielestä ollaan. Että hyvin on lähtenyt käyntiin. Mutta sanotaan, että ihan melkeinpä odotusten mukaan sanoisin, että kyllä tarkoitus on tietenkin, että lähdetään kaikki pelit voittaa lohko ykkösenä jatkoon tästä kisoihin. Että hyvin ollaan ainakin niissä tavoitteissa tällä hetkellä mukana. Joukkuehenki on ainakin hyvä, on kuullut tarinoita lentomatkassa tänne ja näyttää, että muitakin videokameroita tulee tänne haastoja tekemään kuin mun videokamera tällä hetkellä. Joo, täällä me halutaan omiin muistoon kanssa, otetaan haastattelut myös omilla kameroilla. Ei täällä ainakaan joukkueen hengestä puutteesta jää kiinni tää touhu tänä kesänä. Joukko on vetänyt iltatreenit täällä näin matkustuspäin päätteeksi Sveitsissä. Huonovatsa Sveitsi, millainen vastustaja on tuo Suomenna Suomelle? No kova, ollaan valmistauduttu ihan hyvin. Ei mitään. Valmistauduttu hyvin, otetaan niiden vahvuudet pois, niillä on pari kovaa heittäjää ja kovilla prossilla heittänyt sisään, että niitä katsotaan. Ja sitten hoidetaan homma vaan omalla puolustuksella. Suomi on nyt ottanut 3 voittoa 3. Hei, tää on vakava juttu. Nyt! Elikkä Suomi on ottanut 3 voittoa 3 tähän mennessä. Onko Suomi pelannut yli odotusten tähän mennessä vai onko vastustajat ollut helpompia? No ei ne helppoja ollut, että kovia pelejä on ollut. Mun mielestä me ollaan vaan hoidettu meidän oma homma niin kuin pitääkin, että ollaan pelattu mun mielestä hyvin ja näytetty, että kyllä me pärjätään ihan niin kuin ketä vastaan vaan. Ja Puola vastaan tuli vähän tiukempi peli, mutta sekin saatiin hoidettu vierais vielä, niin se osoittaa vähän meidän tätä joukkueen luonnetta. Tässä on kysynyt kaiken muutakin, että Suomi lähti sarjan semmoiseen valmentuun, jossa sanoi, että jos kaikki kotipelit pelataan puhtaana, 4 voittoa sieltä, niin sillä saadaan mennä kisoihin. Nyt on kohta sarja puolessa välissä, 4. voitto saadaan huomenna. Onko se tarpeeksi jo Sloveniaan lähtöön? No, en tiedä. Olisi se kiva, jos se olisi, mutta mä en ole oikein miettinyt. Hän laittaa noin. Mut valmennusjohto saa miettiä sitä ja yritetään vaan hoitaa kentällä silleen, että saadaan toivottavasti 2 montas peliä vielä on. 4 vetä jälkeen. 8 voittoa, niin. Ja paljon on ollut puhuttu Suomen valmennusjohdon skauttauksesta. Valmennusjohto on skautannut vastustajat todella hyvin ja joukko on pystynyt pelaamaan vahvuudet vastustajilta pois. Onko skauttaus ollut erinomaisen hyvää tähän mennessä vai? No, kyllä ne kehuvat toisiaan siellä aina hyvin. Että kai ne on ihan hyvin hoitanut. Ollaan me saatu ihan ne tärkeimmät tiedot ja sitä kautta pystytty pelaamaan vastustajaa
pelistä pois ja on ainakin auttanut itteeni. Ja pitkillä matkoilla on mukava, että joukkueessa on kavereita ja joukkuehenki on hyvä ja täällä nyt näyttää, että naulua riittää ja hauskaa pidetään. Tietenkin, aina pitää vähän hoitaa sekin puoli. Mä oon aika suuressa osassa välillä siinä. Onko mitään, mitä voi kertoa suurelle kansalle, mitä olet sattunut tekemään viime reissujen aikana? Viime reissuja? No, en vielä pysty. Jos mä en olisi nukahtanut tänään, niin sitten olisin.